Muista aina, kun mä aloitin tämän mun YouTube-kanavan, ja mä muistan sen, kun mun mutsi sanoi mulle, että hei Niko, mun mielestä se on tosi siistiä, että sä oot löytänyt itsellesi tämmösen harrastuksen. Mä tuen sua loppuun asti siinä, mut älä please, herra jumala, ja mitään noloa nettiin. Et se ei oo hyvä juttu. Mä sit sanon mun äitille, että hei, ei mitään hätää, että mä en tuu ikin jakaa mitään kovin niinku noloa nettiin, mistä mulle saatettais vittuilla jälkeenpäin. Ja tässä videossa mä ajattelin kertoa teille storytimeen siitä, kun mä paskasin housuun koulussa. Hups. Ei, mutta tosi moni pyysi mua tekemään videon ala-aste traumoista, ja mä rupesin sit miettimään, että okei, mulla on käynyt ala-asteella like, paljon outoa paskaa, mutta mä oon jakanut suurimman osan niistä. Mutta mulla on vittuiltu liikantunnilla, nöyryytetty liikantunnilla, ja sen on tehnyt opettaja, ja siitä mä voin puhua teille myöhemmin jossain videossa. Mutta tosiaan tässä videossa mä ajattelin kertoa teille siitä, kun nelosluokkalainen Nova kattas housuun koulussa. Jos tää video on teidän mielestä hyvä, heittäkää peukut pystyyn ja ottakaa mun somet haltuun, mun Instagram ja Snappi löytyy aina tuolta alhaalta. Ja jos te viittitte käydä ottaa mun Twitterin haltuun, se olisi ihan jees. Ja mä tiedän, että mä oon ollut kovin antelias tai kiltti teille lähiaikoina, niin mä ajattelin, että jokainen, joka tykkää tästä videosta, saa tämmösen gangstan alle. Tää on niinku straight from the Compton. Mut joo, mun puolesta me voidaan aloittaa. Eli tää kaikki alkoi sillä tavalla, että yksi kaunis kouluaamu, se taisi olla 9 tai 10 aamu, mä tasatarkkaan niinku muistaa. Mut yksi kouluaamu, mä soitin mun mutsille ja sanoin, että äiti, mun maha sattuu nyt tosi paljon ja mun mahas kiertää. Et mä oon joutunut käymään tää aamun aikana niinku tosi monta kertaa vessassa ja musta tuntuu, että mä en pysty mennä kouluun. Ja se ei ollut mikään mun niinku yritys lintsata koulusta, mun mahas oikeesti kiersi ihan helvetin paljon. Mä tiedän, johtuuko se kahvista, koska silloin joskus vähän nuorempaa, kun mä rupesin juomaan kahvia, niin mun piti totutella mun mahaa siihen tosi paljon, en tiedä. Mut anyways, tilanne oli se, että mun mahaan sattuu, mun mahas kiersi ja niinku... Joo, kyllä te tiedätte. Ja mun mutsista sanoi mulle silleen, että okei Niko, että sun mahas sattuu, sun mahas kiertää, että koita kumminkin mennä kouluun, se on tosi tärkeää, että sä saat sun koulutehtävät hoidettua. Mut jos koulusta tulee semmonen fiilis, että sun on oikeesti ihan pakko lähteä, et jos tulee niin paska olo, ettei mitään rajaa, niin ilmoita sun opettajalle siitä ja lähde kotiin. Ja mä sitä ajattelin, että helvetti, että okei, että toi toimii. Joten mä lähdin kouluun, mä en muista meiltä sulla ekat tunnit historiaa tai jotain vastaavaa. Vittu tiedä, historiaa kai. Ja mä istuin siellä tunnilla, ja koulumatka kouluun meni hyvin, ei mitään. Tunnilla kaikki meni hyvin, mut ei helvetti ku alkoi ruokailu. Eli me istutaan hissan tunnilla, mä hätäsin läppää jotenkin mun friendien kanssa. Ja mä ajattelin, että me mennään safkaamaan ja sit me lähdetään vaikka TH-markettiin tai jotain vastaavaa. Ja mun maha rupes kiertää tosi paljon, vähäinen ruokailuun. Ja sit mä ajattelin, että no hei, mä menen syömään, että niinku, ei taas se helpottaa. Ruokailu sit alkoi, me oltiin siinä pitkässä ruokajonossa, niinku mä muistan aina sen, kun me oltiin siinä ruokajonossa. Mä rupes pierättää, okei. Okay. Ja kun sä oot semmosessa isossa ruokajonossa, sä et vittu piara se. Se on vaan siinä. Okei, jotkut voi olla silleen, että fuck it, ja vätää kunnon paskat siihen lattialle. Mut mä olin silleen, että ei helvetti, tää ei voi alkaa nyt. Et mä haluan nopea syömään, että se helpottaa. Et nyt helvetti, nyt tää ei voi alkaa. Mut me istuttiin sen ruokapöytään mun friendien kanssa, ja ne huomasi, että mä olin tosi vaikeena siinä. Mä en pystynyt olemaan paikoillaan, mun mahaa sattu, mä vaan kierin tavallaan siinä. Mä niinku pyörin koko ajan ympyrää siinä vitu penkissä, ja niinku mä näytin just siltä, että mun olo on tosi epämukava. Niin mun kaverit kysyi multa, että hei Niko, onks sulla kaikki hyvin, että pitäisikö sun käydä terkkarilla, että jos sä lähdet terkkarille, niin ei mitään, me ilmoitetaan vaan opettajalle, että sä oot terkkarilla. Sitten mä olin silleen, että ei tää mitään, että ei mulla mitään hätää oo. Koska mä ajattelin, että okei, sit kun mä oon safkannut, niin mä käyn vessassa. Se ei helvetti, mitä siitä tuli, okei. Okay. Me oltiin syöty, ja mun friendit oli silleen, että onko olo parempi, että lähdetään ulos. Eli kun mä lähdin kävelee, niin mä kävelin silleen nilkuttaa ja silleen jännästi mä osaan selittää tosi silleen hitaasti, koska musta tuntuu, että jos mä olisin lähtenyt kävelee nopeasti tai juokseen, niin mä olisin räjähtänyt kuin joku dynamiitti. Ja mä sitten olin silleen, että vittu, mä lähden nyt vessaan. Mä lähdin kävelee vessoille päin. Ja mä muistan tän aina, okei, okay. Siinä taisi olla, mä olin B-luokkalalla asteella, siinä taisi olla C-luokkalaisia. Siinä vessojen edessä, jotain tekemässä siinä. Mä en päässyt vessaan. Ja ikävä kyllä, tää on niin helvetin noloa. Mä paskasin mun housuun. Mä en aio mitään kaunistella tätä. Ja kaikki sit katto mua vähän, koska meni tosi vaikeen näköiseksi. Ne ei välttämättä heti huomannut, että mä paskasin mun housuun. Mut mä en sano siitä mitään opettajalle, en mitään. Mä lähdin vaan kävelee. Ja nämä mun luokkalaiset tietenkin huomasi, että mitä vittua Niko lähtee vaan kävelee pois tuolta. Kai se kävisi terkkarilta jotain. Niin tää yksi mun luokkalainen tuli juttelemaan mulle ja kysyi, että onks mulla kaikki hyvin. Ja se huomas. Se huomas sen, mitä oli käynyt. Ja ei se ollut niinku silleen, että mun host oli ihan ruskeena. Tää menee tosi ällöttäväksi tää kommentaari. Se ollut silleen, että mun host oli ihan niinku ruskeena, ne vaan valu vettä tai jotain paskaa. Ei mitään tällaista. Mut kyllä sit haju lähti, kyllä mä niinku vittu. Se oli niin noloa. Mä haisin ihan paskalta.
mun host oli ihan paskassa, ja mun Freddy tulee kysyä, että mitä paskaa sä teet täällä. Ja sit mä selitin mun Freddille, että mun maha on tosi kipeä ja kaikkea tällaista, toit jotenkin seivaa itteni, mun Freddy oli silleen, että kakka sitä housuun, Niko. Ja se huussa vielä tosi kovaa, niin sit mä olin, ei, en mä kakannut housuun en. Ja sit oli, ei jumalauta, Niko, kakka sitä housuun. Ja vittu, okei, se oli yksi paskimmista koulupäivistä mun elämässä, mun on pakko sanoa, koska kun mun kaveri sai tietää siitä, niin arvatkaa, saiks muut tietää siitä. Sai. Mut mä kävelin himaan ja siin vastaan tuli niinku joku mun naapuri juttelee mulle jotain. Mä seisoin siin paskat housussa. Se oli epämukavin päivä ikinä. Mä kävelin himaan, mä rupesin itkeä ihan huoleen, mä vaan itkin. Mä soitin äitille, äiti mä kakkasin housua. Ja äiti oli, häh, mitä? Mä oon silleen, että joo mä kakkasin housua koulussa. Ja se nauro. Se rupesi nauraa ja sanoi mulle, että voi Niko kuule, mä sanoin sulle, että jos sun maha rupee kiertää, niin me et vaan sano sit rohkeasti opettajalle. Mut mä ajattelin, että en mä kehdannu Niko, jos mä olisin mennyt puhua opettajalle, niin mä pelkäsin voi paskana housuu siinä vaiheessa. Ja se oli jotenkin niin vaikea tilanne mulle. Mä muistan sen tunteen, mikä mulle tuli. Ja mä en mennyt sen jälkeen pariin päivään kouluun. Koska vaikka mun niinku maha kipu ja kaikki oli loppunut, mä en kehdannu. Mä en mennyt pariin päivään kouluun, sit alkoi viikonloppu. Siinä mä menin kouluun ja jotkut oli pretty much niinku unohtanut sen, mut sit se mun yksi friendi oli vähän silleen, mä voin kuvitella, että miten sä kehtoat kakkaa housuun koulussa. Ihan kun mä oisin tehnyt sen tahalteen, ihan kun mä oisin mennyt kouluun sillä asetella, että tänään mä paskon housuun. Mut joo, mun on pakko sanoa kyllä, että ala-aste, se oli mun mielestä yhtä helvettiä, se oli mulle paljon vaikeampi kuin yläaste. Mulle kävi semistin nolo juttuja ala-asteella. Ne opettajat siellä ala-asteella, niin mä olin jotenkin semmonen poika siellä, että ne ei tykännyt musta, ne vittuili mulle. Eihän ne sitä tietenkään myötänyt tai mitään tällaista, mut mä olin se ihminen, jolle niinku vittuiltiin enimmäkseen koulussa. Siellä oli mitään kiusaamista, oli mulla frendejä, mut ne opettajat, jos ne halus nöyryyttää mä koko luokan edessä, ne osas kans tehdä sen. Mut sitten enemmän siitä, jos te haluatte nähdä siitä videolla. Mut anyway, sitä oli storytime siitä, kun mä kakkasin housuun koulussa. Ei ollut todellakaan mikään hyvä kokemus. Ja niinku, en mä tiedä, kun mä ajattelen taaksepäin, mä vähän nauran tälleen, että okei, että tälle on käynyt. Kuvitelkaa ne paineet kouluikäisellä pojalla, keskellä koulupäivää. Mä olin muutenkin tosi ahdistunut kaikesta ja niinku, mietin kaikkea liikaa, että voikohan mä sanoa tolleen, että mitäköhän ne miettii musta, voikohan mä pukeutua tälleen, mitäköhän musta mietitään. Semmosen mindsetin kanssa sä paskannat housun koulussa. Sä saat siitä 5 vitun vuoden traumat ja 10 vuotta terapiaa ihan oikeesti. Se oli niin sairasta. Niille, jotka ei ymmärtänyt, niin en mä nyt oikeesti saanut mitään terapiaa siitä, mä kakkasin housuun, mut kyllä se oli, semmonen tilanne, että mä itkin. Mä itkin sen takia. Mut anyways, jos tää video on teidän mielestä hyvä, heittäkää peukut pystyyn. Iso kiitos kaikille, jotka jaksoi katsoa tän videon loppuun. Ja mä haluan kiittää teitä kaikki oikeesti siitä, että kuinka paljon te ootte näyttänyt supporttia, vaikka mä oon ollutkin lähiaikoina tällainen todella laiska paska. Okei, kamerasta taas loppuu akku kesken mun aloituksen, plus sit editointiohjelma kaatu kesken editoimisen. Vitun jees, mutta mun kai pitäis tehdä tää joku lopetus. Eli jos tää video oli hyvä, heittäkää peukut pystyyn. Ja me nähdään mun seuraavassa videossa.